I don't know how drunk I was when I first saw Nurmi's plan for the mission. I thought that we are gonna be attacking from the south. Sulaa häröä Whisperin välillä. Huh? Joo, sulla on Whisperin välillä, sulla on jossain se pinnattuna. Aha, okei, mulla on näppäimistä vaihtanut kieltä ja sitten painaessani tessonappia, niin tietysti toi lähti toi Whisperin huudattamaan. Hyvä. Very nice. Okei, mä en näköjään pysty lisää markkereita. Se on vaan ryhmän johtajien etuoikeus. No niin. Anna mulle ne markkerit, mitä sä haluat lisätä. No ne on siellä mun niin, indirect planin pohjalla. Okei. Okay. Noin. No niin, mahtavaa. Okei. Okay. Let's fuck. You've all read the plan, so I'm just gonna brush over it really quickly. The company attacks from the east side, makes a penetration behind a rolling indirect fire barrage, and then second platoon pushes deeper towards RP Jaeger, at which point they take primary responsibility for that section of the front to prevent enemy reinforcements from moving toward the initial objective, and the first platoon assaults the objective from the northeast from path Tanai and takes it. After that, it's a straight shot to Haukobori. We have 200 HE grenades to expend during this mission. So both platoon leaders should be intimately aware of how to call for fire. It should be simple. We have TRPs, we've got terrain reference markers, specify the place and the number of grenades, and the grenades will arrive. Flight time for these is expected to be approximately 2.5 minutes, which means that at the beginning of the game as well, you guys will be waiting at your initial positions in concealment for that 2.5 minutes. Both platoon leads, once you're in your, actually Lusad isn't here, but Reveli, once you're in your initial position, Hill 41 directly to the south, if you already provide some eyes towards Path Tane, and you'll be able to observe from there. I'm assuming that you're going to take basically the Zulu 3 slope by also inserting troops west of Zulu 3, or what's the plan there, if I remember? The plan west of Zulu 3, that's really bad, so I'm going to leave one squad, basically covering from Zulu 3 north all the way up to the green line. That will be their sector. In the woods, so not too much in the west, because otherwise they will be seen from the radar station. I'd much rather them lake like slightly downslope, so if any flanking parties come over. That's what I mean, is slightly downslope, but how do you get to Zulu 3 is what I'm saying. Like, are you planning on going like a long way around, or are you going directly to Zulu 3? Our two elite squads will lead on both, or will attack on both sides of Path Tanne. They will move towards our phase line one objective, and our third squad, which will be falling behind, will be the one taking up flank security. So, okay. So by the time our last squad arrives somewhere around where the rolling barrage has come through, they should be able to deploy Zulu 3 without taking fire from the south. Okay. Just be aware of the probability of the enemy immediately mappage flanking. As soon as they realize we're coming from the east, everybody that he has in Echo 1, Echo 2 is going to start walking east along the very, very northern edge of the map. Yep. And they're going to try and get to your rear. Just in general about today, intensity, speed, decisiveness wins. Use of firepower wins. The enemy is in fortified positions, so our mortar fire is likely just going to stun him. I don't think it's going to cause him any significant casualties in his static and prepared positions, but it's going to have to be something that we are prepared to use a lot of anyway. So the fire's observer in particular, as well as company command, is going to be moving quite far ahead
with the platoons to make sure that we can observe and call for fire when it becomes necessary. And one notification from me. Please don't inform me how many grenades you want. Just inform me if the enemy is in heavily fortified positions or just lightly, and on which side of or like how the fortifications are done, so I know how on the which side I should shoot the barrage. Copy last. And in some situations, it might be smarter just to smoke them so you can get to close distances from them. I think hand grenades might do more damage than 82 in this game. Yeah, but the big deal, again, going to the important part of the actual fight, the most difficult part of this is going to be making it through to Path Tanai and Path Ost. The initial attack through Zulu 3 and F2 has to be intense and it has to be fast. So again, remind your squad leaders to use the maximum quantity of fire. If we have to stop afterwards to resupply, that's okay. That's an acceptable situation. But we want to be through this complex terrain into the relatively simple terrain of the Path Tanai, Path Ost area in order to continue this battle, because that's where we take the terrain advantage away from the defender, basically. So that's the intent here. But you all understand what you're doing, so. Yeah. Does anybody here have any questions before I let you go to your platoon briefs? Yeah, I mean, Alpha here, we basically prefer platoon, but the worst case scenario is that our two elite squads get completely eliminated while attacking towards our first phase line. If that were to happen, would you rather Alpha Platoon uses its last remaining squad to continue to attack south, or to remain to guard the extreme northern flank? Remain and guard the extreme northern flank, if that's the case. Copy last. And Nurmi. Yep. Bring the MSP up just north of first platoon's initial position and hide it there. Deploy it as close as possible to the green light. So the phase one, yep. Normie, yeah. Reveli here. Yep. Looking at the phase, first platoon, our starting position. Oh, never mind, yep. We are talking about the phase line, ignore. Never mind. Okay. Yeah, I'm talking about, like, I'm going to put down the side channel, like roughly on the blue dot, roughly. Okay, in that case, there is like a large ditch about 100 meters south, basically just south of first platoon IP. It should be wide enough to hide the truck in like terrain depression. I would recommend that instead. The terrain in the area is pretty rough for the truck, so I'm not sure how safe is it. I mean, just Just put it here, yeah, for the beginning of the game. That's where I want it. Yeah, that or the crossroad just north of it. That's easy mortar target. Yeah, no, but I'm not taking any risks by putting the MSP next to a mortar target. Okay. Because if we have three of them, right? So it's no big deal if we lose one. But it's a bigger deal if people are respawning onto the MSP and they get hit with mortar fire. So we're not doing that. Are they allowed to shoot indirect over the green line? Yep. Yes. Okay. They just can't shoot into the respawn area. I'll actually laugh if they hit us with some war game Red Dragon style beginning shit. Well, isn't ours kind of same shit? except ours hits the battle area, not the starting area. I want to see a war game Red Dragon style Halo Rush here. A fucking flight of 200 MI24s. A flight of MI24s suddenly appears. Hello, Lucid. Hello.
I've just briefed my platoon. I should probably came here first. Yeah, you probably should have, but that's okay. The mistake has been made, and there's no more time to correct it. I'm kidding. Did anything change in the plan? No, nothing changed. Well, nothing changed. I was just poking fun at you. Yeah, I realized for a second where's a whale, and I realized he actually joined the right channel, and I was in the wrong channel. So Luso, just so I can emphasize this to you as well, what wins here in the beginning is intensity, speed, and violence, but also control of that violence. So when you're moving forward with your platoon behind that rolling barrage, remember that it's okay for the guys to stop and shoot, right? Just as long as it doesn't mean that the attack stops. An attack stopping meaning your platoon cannot move forward anymore, as in physically cannot move forward. Right, yeah. If you stop to shoot or stop to reorganize or something like that, that's okay. But I need you to get to RP Jaeger as quickly as it is practical for you. And I will be supporting you with indirect fires the entire time as you're going. Good. Yeah, I mean, Alpha has orders to continue to attack until baseline is taken or everybody dies. So we will be going forward. You'll get there. If it starts to look impossible, then we'll just simply revector the attack. But I don't think that's going to happen. I think we are going through here or we are not going through anywhere. The west side of the map is full of rocky crevasses that can be held by just a couple of guys. This is our only reasonable place of penetration. I mean, if we can use that initial fire mission to our advantage, then I think we'll have a lot of stuff sorted out already. Yeah. Well, if we're talking about Red Dragon, isn't the standard practice to shoot the mortars where the enemy is advancing on the road, i.e. where we are coming from? Right, that would be the standard practice. That would be. Besides, the area that they could do that in is not that wide. If they wanted to, they could blanket that entire 600-meter area with mortar fire, but they only have 100 grenades. How many do we have? 200. Nice. 3 minutes to 11:30. 2 minutes. All right. Does anybody here have any questions before I let you loose? No. Okay. So at the beginning, guys, both platoon leaders, let's move to our IPs, make sure the platoons are concealed from observation from the south. There are some gaps in the trees that you can be observed through. And tell the guys to shut the fuck up, put their fire selector on automatic, affix the bayonet, and just wait. And when those first grenades start coming in, that's when you move forward. Cool? Yep. Roger. Everybody understands that. I want to emphasize this. We are in our IP. We are in a position where the enemy can hear us. If we are on yell, the enemy will hear us. We are only 150 meters away from the game border. Technically, there is nothing stopping the enemy from going all the way to this little blue triangle that I just put down over here. They will hear you if you are on yelling. And then they will order mortar fire on you and scrub our attack before it even leaves the initial position. We're not allowed to move during save start, right? No. No, you're not allowed to move there during save start. But you can move, for example, if you want to go to the logistics depot or something like that. Talk to your squads. Right, yeah, that's fine. Noise discipline, gotcha. Is Tango allowed to move to Bravo or do they have to wait? Tango can move. Tango can move. Okay. Well, make sure you get that Tango one to move with you as well. Rebellion. Yep, I'll scream for him. Normie, repeat last. Nobody listens to me. Okay. Normie, what's up? A quick note on resupply that if you need some medical or ammo, just call them on Kilonet. My guys will be coming to rob you bear at the game start. Yeah. But it's in the battle, it's pretty hard to if you resupplying because the only cars are the MSP, so only possible time is in between of the resupply respawn waves. Yeah, it's probably best like if respawners grab ammo and bring it to the squads in front. I can bring some ammo closer in between of the respawn waves, but that's all almost. I don't want to risk destroying my MSP trucks. Question, does the ammo, the respawn area move or is it static?
It will move. Okay. Gotcha. Also, Alpha, if you want to move next to Bravo during the same start, that's okay too. But just don't leave that area, right? Yeah, I mean, we're going to deploy to our IP. There's like this semi-large depression just south where Bravo is starting the game. That will lead us straight to our IP. I think we're going to stay in the ditch if we're actually worried about getting started. just don't like move up to the border. You know? Yeah, obviously, yeah. So stay within the spirit of the rule. Yeah. So to say. I mean. All right. Any further questions? Okay. Go hang out with your platoons, hang out with your squads, get them briefed up, get them ready. Yeah. I'm going to go yell at my guys a little bit. Yeah, standing out. Joo, eli jos nyt tosissaan oikeasti ollaan huolissaan siitä, että meidät havaitaan kautta kuullaan. Mä itse katsoin eritodessa, ei näyttänyt mahdolliselta, mutta olettaen, että Spirit jätää paremmin, niin tehdään silleen. Sä tosissaan aloitat kakkosen kanssa. Joo. Niin pidetään joukkueen sukkana massijärjestys 2-1-3. Eli mä en tiedä, näetkö tämän pointerin tässä kartalla? En okay. Itse asiassa. No kuitenkin. Ei, kun hetkinen, oliko se tuossa alfan alapuolella? Joo. No nyt, joo, näin. Se mulla oli vaan tuossa briefingissä edessä. No niin. Eli tästä mennään suoraan tähän alas. Niin tää on niinku tämmönen aika leveä oja. Se on niinku matalaa maata. Sitä pitkin päästään suoraan tänne meidän lähtötasalle. Niin nyt right. Näiden uusien ohjeiden pelossa niin tehdään sitä, että koko joukkue jätetään ne jonoon tähän. Ja sit kun alkaa tulla joo, sun toimii. Katsotaan, sun pitää varmaan selittää sen jossain vaiheessa. Mutta... Joo, no voidaan tehdä. Joo. Se on helpompaa pelin sisällä. Joo. Mutta tosissaan, right. Eli kun siinä suunnitelmassa mä en ollut hirveän peloissani siitä, että meidät nähdään, mutta Spir haluaa, että me ollaan piilossa, niin siirretään sitä meidän lähtötasaa niin kuin 50 metriä etelään. Siinä on semmoinen oja. Ollaan kaikki siinä kunnes lähdetään liikkeelle. Joo, no mä uskon, että mä näen, missä se on. Mutta... joo, katsotaan sitten peli sisällä. Ja tosissaan toi oli jo hyvä, mainitaan sitten tuolla lähtötasalla kaikille, että joo, huudot pois. Ei nämä suomalaiset nyt kovin äänestä porukkaa yleensä ole, mutta... Tehdään perinteisesti ja huudetaan itse Jellingillä, että niin. Jellingi pois päältä, saatana! Vihollinen on silleen, Onks Rieveli kuulun? Täällä. Hei, semmonen vinkki vielä teille, niin älkää menkö sen 4-1 mäen yli, mikä on siinä teidän eteläpuolella. No se on tossa. Tavallaan, se on just suunnitelmassa, siinä on niinku semmonen syvennys, semmonen oja, joo. Me päästäis näkösuojaa viholliselta. Eli ihan vaan katot niin 50 metriä tuosta FM1-markkerista, niin se tulee siihen niin kuin, no, puoleen väliin periaatteessa. Okei, no selvä homma. Mennään sen mukaan. Joo, mä joudun naampua aika tiivillä niin paketilla justiinsa sen takia, kun tässä on aika minimaaliset nämä turvaetäisyydet. Joo, selvä homma. Jees, ei mulla muut. Joo, eli pepikaihin toi muuta tarkoitus sitä, että tosissaan... saat siihen kärkiimen mukana, niin katsotaan, että jäädään sitten vähän kauemmaksi. Joo, mä menen varmaan silleen 25 metriä kärkiimen vikaukon, eli joku koko ajan perässä. Joo, kyllä, mutta katso nyt kuitenkaan, että ne kaikki menet tapattaa itseään. Joo. No niin, hyvä, sieltähän tulikin noise discipline, hyvä. Oh yeah, noise discipline. Joo, mä varmaan... viimein mentisi taas vähän kärkkypelästi. Joo. Joo, mä varmaan käyn noiden ryhmäjohtajien kanssa uudelleen tuossa pelin aika sisällä sitten on. Mihin mennään, kun tuota IP:tä nyt siirretään? Joo, mä käyn kanssa kettua vähän patruunaa, mä jaan sitten tolle tuota armikaille, jos tarvii. Juu. Sen verran otan patruunaa sieltä. Mä lukaan sitä, en tarvitse kolme liikasta. Mulla riittää se, että sä oot joukkojen verkossa ja pistetään se meidän oman lyhyt, niin voidaan puhua siellä keskenämme. Xbox, ei tarvii olla tuo kiloverkossa ilmassa. Ei tarvitse. Totta kai, sit jos on syytä epäillä, että mä oon kuollut, niin sit siellä voi käydä ilmoittamassa asiasta. Mutta ei muuten tarvii olla. Mä tykkään masokismista, niin mä otan kaikki kanavat kuuntelu yleensä. Oh yeah, se on tosi hauska. Se oli hirveän kiva tuolla Intissä, kun pistit valtussa tuon radion komppaniaverkon kuuntelulle. Kuuntelit vaan sen, mitä ne juttelee. Sitten oli heti haju, kun nousi vaunusta, että mitä siellä tapahtui. Ihan jees. Tietysti piti aina muistaa laittaa se joukkueen verkolle, ettei vahingossa huuda komppaniverkkoja tai ihmeellistä.
ihan niinku armassa. Ihan niinku armassa, se on. Mulla on muuten lapiot, ei. Jumalauta. Ottais pois semmoset, nyt ei jäädä kaivaa yhtään mitään. Se onkin totta jo, että tässä ei paljon jäädä kaivelemaan. Tää on tällainen kunnon aggressiivinen ryntäys. Ekat granaatit osuu, niin jätkät ylös ja eteenpäin. Error. Oho, nyt startaa. Ihan. Täällä. Okei, mä pistän itteni vaikka punaiseksi. Juu, kääntä. Katsotaan. Tuolta. Stereo, missä sä olet? Tuolta kakkosryhmä. Attitionaalille ja... Over. Noin. Tästä hirvitys. Ei spiikkereille kuitenkaan. Mä laitan sut mun oikein sen korvan. Joo. Tehdään YK, kun oot valmis. Check platoon 2 net, this is Tango 2. This is Kilonet. Oh, yeah, Kilo Attache. Do you want Tango 1 and 2 moving to platoon 2 net? While you're operating in their area, you're operating on their net. Copy out. Kilo, Alpha 10, long range, come check, platoon it. Alpha 10, this is Kilo, I read you loud and clear, come check complete. Alpha 2, YK. YK, OK. Hyvä, YK, Alpha 2. Näytäpä nyt muuten se reitti, mitä mä en sit mennyt. Joo, Alpha 2 ryhmähtää, tuutko tähän vielä. Missä mä kuolla? A2 tässä. Joo, Joonas varoitti meitä, että tota, granaatit tulee aika paljon pohjoisempaa, mitä ollaan sovittu, joten muutetaan tota meidän aloitusta silleen, me otetaan joukkueen niin kuin sukkana täältä meidän aloituspaikasta, mennään etelään, tässä on tämmönen leveä oja kautta syvennys, mennään sitä pitkin tänne meidän IPn tähän Southwest puolelle. Odotellaan siinä, että granaatit tulee. Kuulemma tuohon mäen 4-1 eteläpuolella voi tulla granaattia, niin ei mennä sitten siihen, koska se on vaarallista. Eli näillä huijalle menee odottaa, ja siitä sitten granaattien iskiessä lähdetään hyökkäykseen suunnitelman mukaan, että te menette tuottien itäpuolella. Olis me kärki nyt sitten tämän etenemisen aikana? Kyllä, te olette kärki. Pepika tulee teidän mukaan. Ykkönen seuraa, ja mä tuun Kompisen kaa perässä. Ai jää, meillä mikrodekit ihan nössä. Onko meillä? Oi juma. No niin, nyt ei voi eksyä. No, mä just katoa, että päästään eksyä mehtään sitten joukkueen kärkenä, mutta... Ei mitään sellaista, kun meillä on kuule jenkkilästä suolaa kamaa, niin ei tarvi. Tuossa okay, se näkeekin so se syvänne alkaa ihan tuosta meidän etelästä, että ei ihan löytää. Jes, tää on selvää sulle, Pepikai. Armikaa, mitä tapahtuu. Joo, mulle tuli vaan vasempaan korvaan tuli jotain. Joo, se on tuolta toisesta joukkueesta.
Jees, mä käyn katsomaan ne mut ryhmät läpi. No, mä tuun Armi kai sun teidän tohon raditajulle kanssa kuuntelemaan. Seissimenon kautta, niin se tota... Voi laittaa piste kolme. Company Tango 2 reporting, Bravo Platoon lead is having some long range radio trouble, over. Mikäs tuot kolmena? Company Copy Draw, kyllä, mitä? Mulla on mikrobaggeri. Kilo tämmöisiä bravo tämän juuri. Muutettiin vähän suunnitelmaa. Joonas varattiin, että no, meidän IPlle saattaa tulla granaattia. Niitähän silleen, että sun kartta auki, ollaan nyt täällä. Kyllä. Mennään etelään joukkueen jonossa. Meillä on marssijärjestys 2-1-3, ja me ollaan perillä. Tässä on semmoinen niin kuin leveä oja kautta syvänne. Mennään sitä pitkin tonne meidän IPn southwest puolelle. Odotetaan siellä piilossa tykistä keskitystä, ja sieltä sitten jatketaan suunnitelman mukaan hyökkäystä etelään. Mulla jos sitten on joo, kuitti tältä kuulostaa hyvältä. Kyllä ilmeisesti markkereista olet, että mikä ilmestyi kartta varmaan pelkästään tuo, mikä on tuo 87-mäki tuossa, niin sieltä voi olla joku spotteri. No sinne saa tulla sinne, joo, kyllä. Tässä on tosissaan semmoinen syvänne, sitä pitkin pitäisi päästä huomioon. Joo, mulla on pelkkää peikeitä. Joo, no niin, tämä kuulostaa hyvältä. Mä tuun teidän mukana sitten tähän pelin aluksi. Mä käyn katsomaan muut ryhmät vaan läpi. Joo. Niin voi nyt säikytellä tietysti, mutta... Onks se nähnyt ykkösryhmää? Mitä? Onks se nähnyt ykköstä? Emermi on varmaan juokseen niitä patruuna heti. Tästä ainakin tuntuu siltä. En olis huolissaan. Alfa 10, kilo. Sen kuin Alfa. Alfa, be prepared to move at safe start 1 minute. Karisen täällä kyllä jo, mutta varjo. No se päästyt sen joo. Joku, jollain mullakin vielä puhuta. Hammerilla. Repeat last, move after safe start or immediately. Be prepared to move at safe start minus one. So before safe start ends, 60 seconds before it ends. Helvetin hyvin kuuluu, mutta radiot ei toimi. Mikäs meidän radiokanava on? 2. 197.6. Niin Karis, paina numpadista numeroa. Ykkönen kymppi. Vaihtaa kanavalle 2. Ykkönen. Mikä teidän sijainti on, niin onko ammukset saatu? Ei vittu mikään. Sitten no, ammukset nyt saatiin aika minimaalisia, kun inventaari on täynnä, mutta ollaan tulossa takaisinpäin eteen noin minuutti. Selvä homma. Loppu. Ja siitä paina niin sitten sitä ylöspäin osoittavaa nuolta, johon tulee teksti myös 3.3.3. Minkä channelin mä haluan? 3.3.3. Kanava 2. Charlie 2. Joukkue lähtee sitten liikkeelle, kun se startissa on jäljellä minuutti. Marssijärjestys 2-1-3. Bravo, kilo. Bravo. Mikä suora veli haittaa, että mä pistän rekordi päälle. Be ready to move at safe start minus 1, so 2 minutes. Kolmen minuutin päästä lähden liikkeelle. Onnistut. Tuonne suuntaan. Saatiin niin Hammerilla oli teknisiä ongelmia, se yrittää tulla takaisin käynnistää koneen uudelleen. No siellä on ykkösen. Okay, selvä. Hienoa, että kuultiin uutisiin. Ja mä katsoin, että se vaan hävii. Tauko, mä käyn manaatti etsimässä sut ja ohjeistan oikein. Joo, voit ottaa ryhmän vaan tähän, ei tarvitse juosta tänne perillä. Joo, mä katson sen manaatin tänne mukaan, se on nyt tuolla jossain. No, joo. Eli yksi pieni muutos piti tehdä suunnitelmaan. Joonas ilmoitti, että granit tuleekin paljon pohjoisempaa, mitä luultiin. Pystyykö sillä daggeria käyttää hiirellä jotenkin? Jos. Joo, voin käydä sinulle läpi, kun saat ryhmän kasa. Ha, mitä halusit? Mä näytän sen sulle sitten, kun on ryhmän kasassa. Ali, Manatti, näetkö North Eastissä hajanaisen porukan mene sinne mukaan, siellä on meidän porukat? Joo, kyllä mä näen. Noni, jes. Joo, reaali voit näyttää. Joo, eli ei vaan mitään. Eli mennään joukkueen jonossa täältä. Järjestys oli 2-1-3, jotta toisena mennään etelään. Tässä on tämmöinen syvänne sitä pitkin. Ja nyt IPtä siirretään tuohon southwestiin vähän. Koska tuonne meidän 4-1-6 tulee nyt granaatteja, niin ei jäädä alla. Jes. Entä radio? Hyvin kuuluu radio. Onko vaihtopiippa? Että on. Ei kai noissa LSV-välkeissä yleensä vaihtopiippi, joo. Joo, ei se nyt vaan heitto. Olisiko kauan? Mutta se mulla on oikeesti muistikuva, että RPK, niin sehän alkaa jumittamaan, kun sillä ampuu silleen niin tosi paljon. Se on kyllä näin. Se tekee.
No, siitähän otetaan nyt selvää. Mm. Kakkonen kymppi, voitte lähteä liikkeelle. Company, this is Kilo. Go ahead and begin your march to your initial position. Armaa aikana viime aikoina. Niin, tässä on vielä safe startia minuutin jäljellä. Lähdetään liikkeelle nyt, komppanin käsky. No niin, ryhmä valaaminen hän kakkonen. Kuitti, varaus lähtö komppanin käskystä. Otan tuo ykkönen jo kiinni. Joo, kolmannen. Annetaan sen kakkosen mennä, ykkösen mennä kakkosen joo, jälkeen. Joo, se ykkönen. Joo, otetaan. Joo, ja ottakaa jellingit kanssa pois. Siellä oltiin hirveän pelokkaita siitä, että viholliset kuulee meidät tuot, jos ne tulee ihan tuohon kentän reunalla. Sisäinen alikersantti, niin herää, tekisi mieli valittaa välien lyhyydestä. Voit tehdä sen joo, siellä ryhmäkanavalla. Voi pojat. Joo, laitetaan tuota kolmannen ryhmänsä suoraan visperit päälle ja puhutaan radiossa sitten. Mikä nyt teidän pitäisi olla siellä joen pohjalla? Voitko vahvistaa? No niin, siinä menee ykkönen. Jätetään ihan pieni yli. Ei tullut mitään metriä. Sitten. Kakkonen kuulee Eastissä ajoneuvon ääntä. Kuitti, se on varmaan oma MSP. Company, this is Kilo. Once platoons are in position, remind your men about noise discipline and wait for the beginning of the attack. Alpha copies, we are moving out. Bravo copies. Reveli, ilmoita sitten, kun olet sitä mieltä, että olette tarpeeksi hyvissä asemissa. Voidaan tilata ihan suoraan. Pepeka, kun jää. Mä ilmoitan joukkueen tiedoksi kärki, kotokalli ja punkkerimerkillä. Kymppi kuittaa. Bravo Platoon is at IP. Copy that Bravo. Hold in position and remain quiet. Onks meillä oikeesti Blue Force Trackeri tässä vehkeessä? On, on. Jumalauta. Kymppi muistuttaa kaikille ryhmille, kun saavutaan lähtöasemiin, niin turvat kiinni, ei mitään ylimääräistä huutamista. Ja kakkonen joukkueen johdolle ollaan vissiin nyt tässä mäellä, minkä eteläpuolelle pitäisi sen keskityksen tulla. Otellaan tässä. Kymppi sai. Pikareveli, voitko vahvistaa? Ollaan, eikö me olla liikaa pohjoisessa? Ollaan reippaasti yli pohjoisessa. 100 metriä noin. Kakkonen kymppi, me ollaan kyllä vähän liian pohjassa. Pitäisi jatkaa vielä eteenpäin. Kymppi, tässä ainakin mun kartan mukaan. Siinä sitten seuraavana tulee se Remember Noise Discipline ja siinä
sitten, eikö siinä tule sitten jo päälle se tykistö, vai onko se tuon 4-1-mäen eteläpuolelle, missä tulee se keskitys? 4-1-mäen eteläpuolelle tulee keskitys, eli sen tasalle kun mennään, niin hyvä tulee. Kuitti, jatketaan vielä 100 metriä sauttia. Alpha lead elements are 100 meters from our IP. Copy. Alpha, this is Kilo. Heads up, just south of your IP, 200 meters, first enemy positions. Dugouts spotted. Machine gun hidden in the underbrush. Copy, last enemy positions immediately at green line, Alpha. Jos sulla on sen ryhmän, niin käske ne kiertää vähän. Alpha, Kilo 7. Siitä pääsee paremmin näköisemmän puolta. Company net, I'm starting to order fire. Kaikille ryhmille tiedoksi, ihan pelialueen rajalla vihreällä linjalla vihollisen linnoitettuja asemia. Aloitetaan epäsuori vähän etukäteen. ETA to start 2 minutes 20 seconds. Ekat iskimät. Kilo 7, Bravo 10 is confirming this is for the bow fire mission. Joo, tämä kakkonen saavutti tota kilo 10 tässä. Seks kaikki kunnossa? Joo, miksei olisi? Ei kato vaatti perään pysähtyä. Kilo 10, Bravo 10. Kilo 10. Will you give the order for when Bravo 10 is to move or will we move when mortar land? When you start seeing mortars land in front of you, that's when you go. Understood. Yeah, Alpha lead squads are in position, we are just waiting for the indirect. Both fire missions ordered. As the fire mission starts, it will last around 1 minute 30 seconds, both of them. Ykkönen, kakkonen, kymppi, toista. I will give heads up to Alpha when it's safe to move. Eli ollaan heti noissa taistelua. Kakkonen soi. Alpha will begin it. Begin its attack now. Negative. Negative. Don't attack yet. Fire mission 2 will start in couple, maybe 15 seconds. So it's gonna be in same line as the first ones. Copy on last. Ykkönen, hidastetaan vähän tahtia, sinne tulee toinen tulitehtävä, alkaa FM2 etelään juuri nyt. Kuitti tälleen, odotetaan hetki. Odottakaa hetki, sieltä tulee vissi joku toinenkin vielä FM2. Okei, you are clear to continue. Pionen taistelee ilmeisesti. No niin, eiköhän lähetä, kun siellä aletaan antua. Bravo, in contact with enemy. Bravo. Copy, heavy fire Bravo, out, heavy fire out. Tuo
tulee epäsuoraan tämän kakkosen. Kakkonen tulta myös. Kakkonen on kontaktissa meidän joukkueesta. Lead elements in contact, enemy to our shot. Pika reveli, mikä meno? Pakko ne otti kontaktia 53 south-southwesti. Kuippi, kummalla puolta tietä te vielä ootte? Oletan, että olette länsipuolella vielä. Joo, kyllä me ollaan vielä länsipuolella. Kuitti, älkää ylittikö se tietä, jos se on liian vaarallista. Joo, nyt tulee epistä niska. Kalli on päällä melkein kaikki, että sinne jos saa epistä, niin olisi ihan jees. Tai kalli taakse, kun ne perääntyy kohta. Mikä kallio? Toi, mikä tossa on. Ota hetki. Kilo Selen, off 10. Are you available for fire missions? This is Kilo 7, ready for fire missions. BKM-asemassa. We have enemy squads at Sulu 3 firing on us. Could we get a fire mission on that? Smoke or IG, your call. Sulu 3. Kiitos. Tilattu. Kymppi kaikille ryhmälle ollaan tilattu lamauttavaa. Sulu 3 confirmed. HI coming up. Toista on vielä. Sulu 3 on tilattu omaa epäsuoraan. Joo. Täällä on vähän case. Mä perään hyvää tää Northeastin tää tie viedään. Tässä on aika hyvä paikka ollut. Tappioita. Ilmeisesti yksi ei ainakin kaatunut yhtä paikata. Bravo, Kilo. Bravo. Mut ihan hyvää chatteria kuuluu vielä, teit kaikki vielä kuuluu. By the way, we're taking about one squad of casualties, we're continuing to move south at good pace. Copy. Kaikille ryhmille tiedoksi, any more to sign around it. FM1, markkarilla. Kippu sai. Alpha, this is Kilo 7. Five rounds, Sulu 3, ETA 2 minutes, 20 seconds. Copy on last. Elite elements at fire missile 1 marker right now. Spread is 50 meters. Shouldn't hit you. Tiedottaa kaikille ryhmille, tuetaan suppressiolla, teen tuota taistelu, ei tee. Varmistakaa maalit kukkulaan päällä, että alkaa olla porukkaa sakasin. Bravo 10, this is Kilo. What is your furthest advance? This is Kilo 10, this is Bravo 10. We are nearing Foxtrot 2 at the moment. Copy, be advised to your west, still enemy. Continue flanking, continue beat. Understood. Heavy casualties taken.
If you need to stop, you can stop. 7 minutes and you'll receive reinforcements. Understood. Ykkönen kohta sulu kolme tasalla. Sain. Kakkonen kymppi. Mikä on sijainti? Kakkonen vähän hajallaan. Ollaan tässä FM1:llä suunnilleen. Sain. Ja mä laskeskelen nyt ruumiita tuon asemiin sitten, kun ne on päässyt ohitusta. Kolmannen kymppi. Bravo 10. Foxtrot 2 West at the intersection. There's an enemy otan bunker where there is an enemy fire team. Siirrytty alueet sulu kolme pohjoiseen. Varmista selusta. Understood, Kilo 10. I've got reports of a heavy enemy presence south of Foxtrot 2. Lähetä. Sulu kolmosella vihollista ja häntä odotetaan, että tykistä käskytys loppuun. Copy. Hold your advance and reorganize your platoon. Wait for reinforcements. Kolme ryhmittyy teidän taakse. Kakkonen pyytää vahvistuliksi, että sulla kolmas on tulossa heidin. Kymppi. Sulla kolmaselta tilattiin keskitystä jokunen minuutti sitten. En osaa sanoa, onko päättynyt jo. Vihollinen joutui ilmeisesti taisteluun yllättäen. Täällä on yksi äijä kaatunut tähän mäkeen. Kattoin meitä päin. Alpha lead elements. Sulu kolmosen eteläpuolelta kuuluu vihollisen ääntä, että jos sinne on heidintä menossa, niin saa lähettää lisääkin. Alpha copy, it's on it. Out. Alpha 10, this is Kilo 7. There seems to be enemy entrenched positions in the crossroad next to Alpha. Platoon 1, Object 1 marker in the crossroads. Copy last. Enemy fortifications crossroads. Boxer 2, West 200. Ryhmät tiedoksi, komppari ilmoittaa, että siellä tienristeyksessä on jotain vihollisen linnattuja asemia. Ei tiedetä, onko miehitetty. Mahdollisesti on miehitetty, tänne ainakin edes kuullaan sieltä. Tänne mäkeen. Makaris, ootko minkä ryhmän mukana? Mitä? Minkä ryhmän mukana oot? Alfa 2. Kuitti. So, platoon leads, let's exercise patience now. Let's get those reinforcements. On varmasti mietitty se sydämi siellä on. Joku KK ampuu sieltä. Kuitti, onks huono taistelu ylärinteestä, pitäisikö yrittää koukata tuota itäpuolelta? This is Kilo 7, there is an enemy on our se west flank on the top of the hill. Fuck up his last, enemy to our west top of the hill. Yeah, they're gonna try and slide into our flank now. Alpha, you stop that. Kolmoselle tiedoksi, vihollisen ryhmiin havaittu mäen päällä meidän suoraan westiin, yrittää koukata. Kyllä. Kolmosesta vestiin, Kilo 7, if you can get a accurate fix from Alpha on the enemy position, you can hit it within rate fire. I'm gonna try. Alpha is in contact to our west. We are contesting the enemy flank. Flanking party. Se on varmaan kuranttia. Äsken toi ykkönen tästä, kun se on jälkimmäinen ryhmä, niin suojaamaan suoraan vestiin kanssa. Pidetään ne kärkiryhmät vaan hyökkäämässä sinne etelään. Tavoitellaan siihen suuntaan. Odotetaan. Kolmonen kymppi, oletko elossa ja onko tappioita? Tässä kolmonen, ollaan elossa. Oli pieni kontakti on väen päälle ja pientä paikkailua, muuten ollaan kunnossa. Jees, hyvää työtä. Varmistakaa tää läntinen sivusto. Kolmo. Ykkönen kymppi, onko kärki millä tasolla?
punainen savu kalliolla lailla merkkaa vihollisasema. Sain ykkösen ryhmän johtajan kuollut. Siellä saattaa olla omia kädessä, mutta Alfa 2 on tällä hetkellä joukkueen kärkiryhmä. This afternoon, we've lost one, our lead squad. We are still pushing south and our west flank is secured. Copy. Alpha, if you need to hold your advance, that's okay. You'll receive reinforcements soon. Let's try and keep control of the violence. Sieltä tulee Terburst, ja tää on tosi paska paikka ollut. No, selvä. Ota irti, jos on huono. Mä päädyin ykkösen kanavalle ja otan ne pois. Järkis, mä luuttasin yhden kuolleen lääkintämiehen matkalla, mulla on verta repussa, voit ottaa ne. Reinforcements are on route. Joo, aika on vielä paikkaa. Onko sulla verta vielä? Joo. Pimpit, kato saa saattimaan, katon tuota mäenpäälle tuon vasta. Valmis. Otan verta. Kakkonen kymppi, mikä tilanne? Bravo, kilo. Bravo. Situation. Starting to take casualties from enemy indirect. We have continued to move south and are now about 200 meters south of Foxtrot 2 position. Copy. Be careful as you advance and allow your reinforcements to catch up to you. Ryhmäytä hengissä 1 plus 3 ykköstä hengissä. Kuitti, mikä sieltä? Täällä ykkösen ryhmä johtaa ykkönen spawnina siuri uudelleen. Ollaan tällä hetkellä kohta Foxtrot 1 tasalla tulossa. Kuitti täällä ykkönen. Tiedätkö, missä sun jäljellä olevat sotilaat on? Toistakin mä katkaisin. Pepikare eli toista kovan sijaintisi. Joo, se on Alpha, Kilo, what's your situation? Sulu kolmosesta 20 metriä. Sain. North-eastiin, tossa on kiven toisella kohdalla. Alpha, our elite squads took medium casualties, they just respawned, they are on our way, platoon. First platoon objective line is still contested, but our west flank is secured. Copy. Lead elements at Sulu 3 north 50 meters. Understood. Thank you, Alpha. Kakkonen kymppi. Onko ketään kuulolla? Kakkonen kuulee. Otan ryhmän varajohdon. Kuitti. Mikä sijainti ja tilanne? Eli tosta ekasta ryhmästä ei oo tietoa, mutta me otetaan respat. Liikutaan F1-merkillä kohti. Kolme lähetä. Linjaa lähetään hyökkäät sulu kolmoseen. Kymppi kolmonen. Lähetä kolmosella. Kolmonen otti ryhmänjohtajan verran tappioita. Varajohtaja vetämässä kontakti FM1-pisteestä vestiin vihollisen selkäkoukkupartiota täällä. Kilo 7. Yksi tai kaksi. This is Bravo 10, request fire mission 100 meters east of Puff Tane marker. No we have enemy infantry on top of the hill firing down on the funnel. Me ei kyllä tästä lähdetä hyökkäämään mihinkään suuntaan. Voidaan sitten tässä pikkuhiljaa vetäytyy mun joukkueen perässä pitää tätä takaa kiinni. Requested fire 100 meters east from Puff Tane marker. Yes, eli on top of the hill. Kolmonen pitää FM1-positiota okay. Ja silmät vestii, kunnes joukkue ilmoittaa etenevänsä. Okei. Okay. Kymppi ulos. Kymppi kakkonen. Lähetä kympillä. Onks nyt tietoa, mikä sieltä sulu kolmella on tilanne?
omat sotilaat sulu 3 pohjoiseen 50 metriä. Saattaa olla meidän ensimmäistä hyökkäystasaa ei ole sua tavoitettu, eli toistan sulu 3 etelään edelleen vihollista. Joo, kakkonen on nyt, että sä oot sulu 3 itä-pohjoispuolella. Lähetäänkö me rynnistää tuonne sulu 3:lle, vaikka muita käskyjä? Jos kakkosen ykkönen järjestää rynnäkkäät sulu 3:lle. Ykkönen hyökkää sen sulu 3:lle. Kakkonen pyrkikää päättään, eli sen tien itäpuolelle, mikäli mahdollista, ja puhdistakaa se FM1-seutu. Eli kakkonen hyökkää FM1-seudulle. Selvä. Oikein. Ykkönen hyökkää suoraan sulu 3:lle. ETA for those rounds. 2 minutes 20 seconds. Alpha Platoon here, we have regrouped. We are starting relaunching our check toward Tool 3 and FM1 markers. One squad is still holding FM1. Sporadic enemy flanking party is trying to come in from the west. We are holding. Meinais käydä huonosti, mutta saadaan asemat haltuun. Kuitti. Hyvää työtä. Kattoko vaan, että sieltä tutkaisevalta ajalta amputteita ei tarvitse paljastaa sinne pohjoiseen etelän suuntaan turhaa. Kuitti. Ei pystytä etenee. Saadaan niin paljon tuolta sulu 3:n eteläpuolelta, että me ei päästä millään tuonne FM1:lle tätä kautta etenee. Kuitti. Pidä ryhmässä elossa. Ei tarvita niitä sinne. Katsotaan, jos saadaan epäsuoraan. Kilo 7, Alpha 10, Farmisen. Kiitos, 7. Odota. We are receiving heavy fire from Sulu 3 south, 100-150 meters, requesting fire mission. Enemy entrenched. Prox 1 squad. Kilo 7 confirms, ordering fire. Omaa epäsuoraa tilataan Sulu 3 etelään 150, noin 2 minuutin päästä. 3 lähetä kympillä. Bravo, Kilo. Kolmonen, kymppi. Kolmonen. Voit lähettää edelleen sen viesti. Jees, 3. Yksi piste saattiin 50 metriä. Odottaa lisää ohjeita. Pidetään tää selusta nyt vartioita. Oikein. Pidä suojatta meidän selustaa, kunnes päästään eteenpäin täällä etässä. Kymppiys. Alpha 10, kilo 7. Sviipataan tää alue. 2 minutes ETA for those grenades. Copy on last. Pepika Reveli. Pepika. Sulku 3 etelään 150 metriä, tulee 2 minuutin päästä tulee granaattia. This is Bravo 10. Hyvä. We have regrouped, we'll be advancing south shortly. Kakkonen. Copy that, thank you. Reach your next phase line and then hold. And then wrap around behind the enemy with a squad or something like that. TRP 1 still has enemy, okay? Bravo 10 copies. Kakkonen kymppi. Kakkosta herätellään täältä noin 3 taistelijaa hengissä. Ja 4. Saa 4, ne on siellä sulu 3:n huudella. Joo, sulu 3:sta. Norttiin. Nordvestiin. Kuitti, ei sitten tehdä mitään hyökkäyksiä. Korjaan nordvestiin.
Alpha 10, Kilo 7, please tell your men that it's gonna be danger close. Copy on last. Kaikille ryhmille tiedoksi. Tykistopatteri ilmoittaa, että on, tulee lähelle tämä meidän tulitehtävä sulle kolmosta, eli päät aloitus. Kilo 10, this is Bravo 10, result. Assault has been recontinued. Copy. Kilo, Alpha. Kilo. Situation as follows, we are still holding FM1 West, enemy flanking parties have ceased their attacks. Our lead elements are at Zulu 3, half remainders of both our lead squads. We are currently unable to advance to our phase 1 objective line. Copy, then you hold and you wait for reinforcements and you attack again. Bravo will wrap around from the east side soon. Good, copy on last, Alpha out. Pepi Karjaveli. Oota, mä selvitän tää tilanne, täällä on vissi vihollista ihan lähellä. Meillä on jäänyt vähän vajaaksi tää granaatti tuli. Kakkonen otti nyt ainakin osumaa siitä. Joo, kolmonen samoin. Juu, no silleen... There were also enemy mortars. Saattaa olla vihollisen kiepä suoraan. Rounds complete. Joo, kakkonen ei ottanut mitään vakavaa. Kuitti. Kymppikaikalle ryhmille pidetään nykyiset asemat, odotetaan vahvistuksia ja sen jälkeen yritetään uutta hyökkäystä vähän eri linjaa pitkin. Pidetään nykyiset asemat, kakkonen. Alfa, kilo. Send for Alfa. Do you think you can take your attack forward? Bravo is now wrapping around from the east. Kympi kakkonen. Good one. Send for 10. Päätä kympille. Bravo, kilo. Taas saada vihollisen satunnaista ranaattitulta tänne. Place a security element to yourself to avoid the enemy from flanking sain that direction. Kakkonen, and face your forces primarily as you have planned. The enemy is still holding the past panic crossroads and has stopped the advance of Alpha Platoon. Maintain your current position and wait for reinforcements. We'll hit the enemy with indirect fire and try and get Alpha moving. Ja ehkä ajattelemaan niin, että kierrettäis jopa tuolta Bravo, copies. K-10 kautta. Kuippi lähdet toteuttaa heti. Bravo tällä hetkellä me hyökkää tuonne vihollisen selustaan, että homma pitäisi sortua. Ja kakkonen toteuttaa. Ykkönen pitää sulla kolmen asemat ja kolmonen edelleen suojaa länsiselustaan. Kilo Alpha, we are sending our squad to flank FM1 from the east side. We should be there in about 5 max. Copy. Kymppi, kolmalla. Lähetä. Äärille tuli disco. This is Bravo 10 to Kilo. Any reinforcements have just been dropped off at Fox. We hear a truck moving, or a truck moved up there now, it's moving away. We are unable to engage currently. Okay. Toistatko kolmannen pisteellä Zulu 3? Kolmannen pisteellä Zulu 3 vahvuudella 4+1 tarkkallaan. Kilo 7. Kolmannen kymppi. Tärkein tehtäväsi on suojata meidän northwest sivusta, ehkä sulu kolmesta pohjoiseen aina tuonne Breathing Barrage. Asti. Foxtrot 3. Sieltä ei saa kukaan päästä meidän selusta. 2. Zulu 2. Kolmannen. Creeping Barrage from Foxtrot 3. Tuo K-kymppi tai F2. What is Foxtrot 2 of 3? Zulu 2, FM 3.3.
Sieltä on omat mennyt läpi, siellä F2:lla ei ole enää ketään. Nyt meidän pitää lähteä liikkymään sinne F1:lle mahdollisimman nopeasti. And the other point was... Fox plus 3. F1:lle mahdollisimman nopeasti. Ollaanko ottaa tuossa tiellä F2? Copy. Kuitti. Määrät tahdin oman harkintasi mukaan. Pepikareveli, miltä sieltä sulla kolmasella näyttää? Vähän liiankin hiljaiselta tuossa autissa saattaa vielä joku, mä ohjastin rykiä laittain kummien kattoo sen. Kuitti, eikö ryki ole kolmassa? Mitä meidän ekalla ryhmällä on tapahtunut? Täällä on vain yksi mies ykkösestä. Saa, niin on kuollut. Joo. Bravo, kilo six. Bravo, Kilo. Bravo. Kilo 6 tried to call you. Go ahead, Kilo 6. Ei tuolla vittu ikään kuin shortista, kun tää on mennyt ohi jo siitä. Kymppi, yks. Kautan. Lähetä. Kilo 6, send your message. Kymppi, yks. Ykkönen, lähetä kympillä. Kymppi kuulee. Mä käyn selvittää kakkosta. Mä asetin noin kaksi äijää tosta ykkösestä. Tarkistaa sitä sautisti. Kymppi ykkönen. Lähetä. You sent that last one on kilonet. Tuleeko kakkonen tai kolmonen tässä ykkönen? Kolmonen. ES3, mikä teidän sijainti? Mä tuon täältä ykköstä vahvistuksia. This is Bravo 10, enemies attacking us from our northwest at Airfield Jaeger. Ja siitä on ollut levittää, mutta pohjoissa on katsotaan north-northwest. Kuitti, elikkä Zulu 3. Copy. Oikein. Order, not order. Reveli taas pelissä. Hey, okay, Bravo guys, when you... Can move east along the path ost. Joo, tänään hyökätään kakkosobjektiivit tällä hetkellä koko puolijoukkueen voimin. Etelään tiemyötäisesti tonne Sulu kolmoselle. All bravo! Kymppi! Follow the road to the left! Joo, kymppi, heräsi juuri. Miten on mahdollista? Terve, Helkä, tulisit samassa respaa. Miks sä et tappanut niitä? Kuutti Optive kakkoselle, onko se tällä hetkellä vihollisilla vai meillä? Mä vähän niinku kysyn sen jälkeen takia meidän omat joukkueet tappaa. Vihreä tulee. Oma puolijoukkue hyökkää Objektiive kakkoselle juuri tällä hetkellä. Kuutti tämä selvä. Me tullaan tuossa ykkösen rippeitä kanssa sen Bad Stunne markkerille ja aletaan siitä tehdä temppuja. Kuutti tällä. Juu, kevää. Juu. Okay, enemy outbound southeast column. Alpha Patrolin signing back on net. What was your question? Hello Alpha, this is Kilo. Red is moving 170. That is Alpha. Ykkönen, kakkonen. Currently my altitudes are attacking radar station. I'm coming with our response along path 10. Kakkonen, punainen savu. Korealue. Kakkonen, suunta vestiin. Vihollisen koko ajan ja sen vihreän savun takana. Sinne vaan tulta munille. Kolmoselle tiedoksi, että ykkösenä... Ryhmä yhtää spawnasi juuri en saa muun ryhmän yhteyttä, eli ei tällä hetkellä tietoa. Viimeinen tiedossa ollut tilanne on ollut tuossa Foxtrot Mike 1 markkerilla, eli Vari. Se eteläinen Mike 1. Kilo, bravo. Ne elosolat sotilat tällä hetkellä hyökkää kohta tämän Bravo, Patina, respawn. We currently have one squad at TRP 1, the rest is on its way south. Eli siellä on 15 tilattaa, että siellä on ne elosolat sotilat, jotka on hyökkäämässä sinne radar stationille. Understood, Luka. Ah, joo, tonne, mikä TEY, First Platoon objekti. Kuka? Okay. Damn. Kakkonen auttu bunkkereissa jo kiinni. Korjan sisällä. Siellä on
mutta käydään lähitaistelu. Tätä lähitaistelu käynnissä niin bunkkereista. Siellä on jengi nyt hyökkää sinne vitu radiomastolla. Juu, siellä on. Kakkosen kärki kaatuna, ei tää olla vissiin kuin äri hengissä tässä enää. Kuitti, siinä bunkkereissa tossa autissa äijä. Ruotsia puhutaan suoraan vestiin tässä sisällä. Bravo, this is Kilo 15, caution, TRP-1 is under indirect fire currently. Kolmonen, ykkönen. Kolmonen. Ykköseltä tiedot, että tällä hetkellä ykkösellä ei ole äijä objektiivia kakkosella. Hyökätään kohta sinne pop-ryhmään voimin. Kolmonen sai. Ja kakkonen, oliko teillä vielä miehiä kukkarissa kiinni? Reveli Pepika, kuolen kohta, mä oon täällä ihan perkeleen huolestilla. Kilo 7, bravo, tän. Ollaanko tossa... Eli kysymys, onko kohdealueella vielä omia? Request fire mission 100 meters south east of TRP-1. Enemy infantry is in the open, trying to assault TRP-1. There is a marker of Bravo 3 in that location. Can you confirm that they are not there? Redestäisen olivat omat joukot todennäköisesti kuolleet. Hold on. Ship another 100 meters southeast. They're reporting enemy contacts near them at height marker 92. So shift 100 meters south of height marker 92. I can see two height markers 92 on the map. Is the one is it the one southeast from TRP 1? Eli TRP 1 on jollinen hyökkäys, niin tarvitsetko sinne ykköseltä vahvistuksia? And what was the direction from that point? 100 meters south. Pilataan varmaan epäsuoraan sinne, älkää menkö sekaan. Kuitti, voidaanko jatkaa tästä suoraan sitten sinne objektiivin kakkoselle? Kyllä voi, jätetään noin Bravolla. Kuitti. Alfa. What's the situation at the radar station? Our first assault failed. We lost about 2 squads worth. I'm coming with the response, organizing another assault. We are not going to TRP 1 since the indirect is coming there. Copy. Bravo 10, this is Kilo 7, 2 minutes for those rounds. Tossa sulu kolmoselle kun tultiin, niin vihollista kuoli noin ryhmän verran. Go ahead. Understood. Mutta nyt niin, varmaan partio verran vihollista kuuluu meiltään kuuluu ainakin ryhmän verran. Onks toi oma epistä, joka tuli? Joo, oma epistä varmaan sinne TRP 1. Kolmonen tiedottaa kaikille. Ammutaan häiritsevää kautta lamauttavaa tulta tuonne kohdealueen sisään. Ilmoittakaa ryhmät sit, kun teillä alkaa kärki olla kohdealueessakin. Kymppi sai. Sitten käyttäkää niitä sinkoja vaan ihan ranskisti turhempa säästöllä. Bravo, Kilo. Bravo. Once you are regrouped, try and flank the radar station from the south with a small element. See if you can find a way through. Bravo, copies. Kilo 7, Alpha 10, permission. Kilo 7. Can we get white smoke on FM 3 point? White smoke to permission 3 point. Huomioikaa omia myös edes. Kyllä tiedottaa kaikille ryhmille, tilataan savua tuonne radar stationiin. Älkää hyökkää pohjoisesta, mennään päästä tänne eteläpuolelta, eli suoraan idästä lähestyminen. Kympi toista viimeinen, minne oot tilannassa savua? Savua tulossa radar stationille FM3 pointin. ETA 2 minutes 20 seconds.
kolmonen tällä hetkellä lamauttaa vihollista pohjoisesta, joten ykkösen ja kakkosen pitäisi päästä etenemään tänne ja pitkin Restationin itäpuolelle. Hyökätkää sieltä. Omat joukot ovat edenneet TRP-1, eli siellä suunnalla ei pitäisi olla enää vihollista. Bravo, Alpha. Bravo. What's the situation in TRP-1? Bravo, I repeat, what is the situation on TRP-1? Say again? What is the situation on TRP-1? Is it in friendly hands? Unclear at the moment, we have one squad up there, but so does the enemy. Copy last, so it is contested. Up 10 here, lead elements currently at the crossroads radar station. Assault is low going, facing heavy resistance. Copy. Ykkönen, kymppi. Ykkönen. Sijainti. TRP:stä pohjoiseen 100 metriä. TRP-1:stä pohjoiseen 100 metriä. Kuitti. Siellä on Bravo-joukkueen ryhmä TRP-1 taistelussa. Eli katsotaan mitä on mutta. Kuitti. Bravo, this is kill 15. You got enemies to your southeast trying to flank you. Understood, thank you. Kymppi kolme. Lähde. Alpha, thank you. Seven plus small should come down right pieniä now. Pieniä osumia ja tämmöstä, mutta ollaan toimintakykyisiä edellä. Sain. Kuinka vahvaa vihollisvastarinta on radar stationilla? Ei erityisen vahvaa. Mä sanoin, että muutaman pyssyn tuli on kohdistunut meihin. Tuli on tosiaan ollut kyllä hyvin tarkka. Eli kaikki tuli, mitä on otettu, niin on tullut suoraan radar stationilta. Kuitti. Kolmonen, ottais ryhmässä irti, liitetään sut mukaan taisteluun. Siirry päät tänne itäpuolelle, liiku etelään ja sen jälkeen koukataan radar station suoraan idästä. Saatko? Kolmonen saa, oliko tarkempaa kokoontumispistettä? Ykkönen on tällä hetkellä TRP-1 pohjoiseen, he liikkuvat kohti tuota risteystä. Sinne asti on omia. Ota ryhmässä itään, tulkaa tuonne risteykseen, sen eteläpuolelta hyökkäys. Kolmonen saa. Ykkönen sama käsky, siirrytään risteyksen eteläpuolelle, odotetaan kolmosta ja hyökätään. Saatko? Pika reiveli, ootko elossa? Minuuttia lähdetään eteenpäin. Jes, pieneksi terve. No niin, sininen tähän nyt poppooksi. Ei kerro mitä seuraavaksi tapahtuu. No niin, eli Penaks voi kuunnella. Bravo 10 kilo. Eikä mitä me tullaan seuraavaksi tekemään, katsotte situation. Kakkone. In close contact with enemy at TRP-1. Lähetään tästä. Okay.
Kakkosessa taas varakkuvet toijan. Kakkonen tällä hetkellä käytännössä tuhoutunut. Meitä on 2-3 taistelijaa jäljellä. Uitti, mä katsomaan tässä sun vieressä. Terve, terve. Kyllä. Mä katson, tilanne on se. Tässä on ensimmäinen ryhmä. Kolmonen on meidän perässä. Liitytte ykköseen. Lähdetään hyökkäämään tuon Red Stationin suoraan tuosta itäpuolelta. Saatko? Red Station suoraan itäpuolelta, joo. Meitä on 2 taistelijaa. On noin. No niin, sitten sininen lähtee nyt tästä ekana liikkeelle. Seuraatte. Bravo, sorry. Kilo 10 is Bravo 10. We have taken the hill. Okay. Pierek, sulla on ykkösen rippeet, eikö siis kolmosen rippeet tulee sun mukaan. Kolmonen seuraa meidän perässä. Bravo, this is 15. To your east, friendly trench has been occupied by enemy on the road. Enemy series. Kolmoselle tiedoksi, ykkönen ja kakkonen. Oh, thank you. This is Bravo 10. Enemy has taken the path off to east of TRP-1. Probably attempting to assault us as a turn. All call sensors have a task to, as soon as possible, reach the TRP-1. Copy. Alpha 10 here, our lead sus incoming fire from TRP-1. Kolmoselle tiedoksi, ykkösen kärki otti osumaa vihollisiin TRP-1 pohjaiseen. Toista. Meidän hyökkäys kohtasi vihollista rastarintaa TRP-1 pohjaiseen noin 100. Oliko TRP-1 pohjoisen 100? Oikein, vihollista. Koitti. Onko meille tarkempia ohjeita, kun lähdetään tältä liikkeelle, että haluatko meidän hyökkäävän sinne tai muuta? Mä oon tää nyt ykkösen ja kakkosen rippeerin kanssa, tää meidän hyökkäys pyyhtynyt. Tuutte tänne, tuhotaan nää viholliset, jatketaan, me ei voida ottaa koko päivää. Koitti tällä. Ollaan ihan justiin liikkeellä. Muutama yksittäinen taistelija. Bravo 10, kilo. Bravo 10. Are you in contact with the enemy to your southeast? Negative. Okay. Bravo, sorry, Kilo, this is Bravo, we have sieged, Bravo has seized the TRP-1. Copy, Bravo, what is your strength? One squad, estimate. We might have more behind us, I'm unsure, they're not on radio. Meidän TRP-1, eli meidän etelä 200 metrin päästä, välissä on jotain yksittäisen vihaisen taistelijoita. Joo, ne omat kävi tässä kukkulalla tossa meidän Southeastissä ja lähti vittuun. There is still enemy on FM1. Keitetään ne viholliset, tapetaan ne. Pysy paikalla, mä paikkaan sitä. Yeah, after the copies, we are currently at FM1 in contact. Kaast. Reveli, Pepiko. Lähetä. Sijainti on nyt FM2, etelä 50. Sijainti FM1. Kuitti, mä tosin. Onks sulla ketään muita vahvistuksia siellä? Tuli tossa ainakin kakkosen ryhmäjohtaja pari äijää, sit taisi tulla ykkösen ryhmäjohtaja yksi äijä. Kuitti Jan, sieltä me yritetään nyt puhdistaa FM1 ja putkeet tonne reidästä ja sinne suoraan idästä. Okei, ei vissiin onnistunut se Southwestista tuleminen. Korjaan noudusta, mikä toi on? Muodata mä tosin. Sitä hyytyisi vaan Southwestiin, ja sit kun on... Bravo 10, kilo. Bravo 10. Once you've regrouped, I want you to make a deep penetration straight south toward TRP-4 and attempt to flank toward compound Karl. We're going to take that away from the enemy and then flank toward the radar station from there, using it as a base. Pohjoisesta tonne... Kilo, this is Bravo. Net on traffic, can you see again? Once you're regrouped, I want you to proceed straight south as far as you can toward compound Karl. Eliminate enemy command and control. And then flank north with your remaining troops toward the radar station while maintaining a security element inside FM7. Both have copies.
Kill Alpha. Kill Alpha. Alpha lead elements still at FM1 south. We took some casualties. We are waiting reinforcements. We should be able to keep moving in about 2 mics. Copy. Yes, Olaf. No niin, kaverit, sitä mukaan kun on taistelukuntoisia partioita, niin lähdetään southwestiin puhdistamaan tämän alueen vihollisesta. Joo, tässä oma ryhmä nyt paikkaamassa, koska olisi ottanut tappio yhdyttä vihollisista, ei kuomia. No niin, joo. Eli tota, saa... Vihollinen muuten tuskin pitää yllä suojasta enää tuonne Eastin puolella. Ja Southi ehkä kaksi. Yhdisestä oliko ketään henkilöä. Tai hyvin minimaalista ainakin. Alpha, kilo. Selvä Alpha. Bravo Platoon is going to flank further south and attempt to take compound Carl. Maintain contact with the enemy here. Jumppi kakkonen. Kapia lähtö. Lähetä. Kakkonen ohittanut just Foxtrot kakkosen, ollaan siitä pikkusen etelään. Pyritään toiminta ohjata. Vahvuudella 1+5. Kuitti, tilanne, joukkueen kärki FM1 etelään 100. Tässä on ykkösen rippeet nuttitappioita. Kolmonen meidän pohjoisessa. Break. Seuraava tehtävä. Kolmonen ottaa kärjen, liikkuu FM1 etelään 200. Sen jälkeen hyökkää radar stationille suoraan idästä. Break. Kakkonen etenee kolmosen takana ja vahventaa hyökkäystä, kun joudutaan viholliskontaktiin. Break. Ykkönen tulee joukkueen perässä sitä mukaan, kun sä oot haavoittuneet hoidettu. Panaatte meitä muuta sinisiä elossa. Joo, luulin olevani fiksu ja käyn tiedustelemaan tästä norttipuolelta, mutta tää tulee tulta perkeleistä. Tosta... Terpe 1 etelään, onko omia vihollista? TRP 1 etelään, tilanne epäselvä, oletettavasti molempia. Yritetään ohittaa ne, meidän tehtävän päästä sinne radar stationille. Kolmonen sai, ollaan liikkeellä minuutin kuluessa. Vihollinen on nyt tulittaa ihan perkeleesti tänne pohjoispuolelle, että ne tultais keskittynyt tänne näin. Orjaan 1+4. Vihollista southwestissa. Joukkueen kärki ottaa tulta southwestistä TRP2:n huudelta. Saatan kuolla tässä, voi olla, että menetin liikaa verta. Menipäs hyvin taas. This is Bravo 10 reporting Bravo Kilo 10. We are in contact at Foxtrot 4. Enemy counterattack being suppressed. Copy. I plan to take my entire platoon to Foxtrot 2 and then proceed... Sorry, Foxtrot 4 and then proceed as planned. Go ahead. Jotakin ohjata ykkösen. Kyllä, te olette jätti joukkueen peräryhmäksi tehtyä tähän hetkellä lamottaa Southwestissa oleva vihollinen kolmen hyökkäin. Sai. 10-3. Lähden. Kolmonen kontaktissa viholliseen pisteestä FM1 Southwestiin. Eli vihollista noin TRP2. Saan, mä oon tässä ykkösen kanssa ihan teidän vierellä, lamotetaan southwestiin. Lähtekää etenemään kun pystyt. Kolmonen. Alpha is resuming its attack currently in contact towards enemy at TRP2. Meidän saatanan sankarit jo kolmonen, kakkonen. Rinteessä ihmettelemässä. Kolme. Ykkösestä. Me ollaan tämmössä hyvässä suojaisessa jontkassa tässä Path Tannen ja Foxtrot 2 välimaastossa, niin ilmoitelkaa kun ootte tällä huudella, niin tiedetään lähteä eteenetten kanssa. Joo, me ollaan... Sieltä jostain vaan yrittää koko ajan. Paikalla markkeri FM1 ja siitä itään, elikkä meidän pitäis löytää teet todennäköisesti aika nopeasti. Kuit kaksosat tiedoksi, ykkönen on tällä hetkellä joukkueen eteläisen ryhmä, ottaa tulitusta TRP2.
ykkösen sijainti FM1 etelän 100. Alpha kilo. Send. Indirect fire will land inside the enemy compound shortly. Please repeat last message. Indirect fire will land inside the enemy compound shortly. Copy your last thought. Kymppiryhmille tilataan epäsuoraa tonne FM-com pointille. Kakkonen kolmonen. Lähetä. Tarkennatko sitä teidän sijaintia? Pat Tannen ja Foxtrot 2, tuota, plus two jos minutes. Piirtää suoran kulman niistä, niin me ollaan se suoran kulman keskellä. Kolmonen Pat Tannen ja Pat Austin puoliväli. Kolme sai, me tullaan sinne, me ollaan vähän tällä saatossa. Heads down, enemy fire south west coast. Currently have the remains of one squad to my left, two squads forming up. Kakkonen, kolmonen. Okay. Kerro. Me ollaan teistä southiin semmonen 100 metriä. Sitten ruvan liikkuun tänne, niin lähdetään sitten ylös. Vai oliko teillä joku hyvä reitti siellä, mistä kannattaa mennä? No meillä on ainakin semmonen putsattu this reitti, this että tuota, tästä TRP-ykkösestä southiin, niin liikkuu omia tuossa vähän aika sitten, niin siellä ainakin ei, tiedetään, että tästä ei pääsee. Selvä, mä pääsit etittämään teet. Käytännössä ollaan siinä TRP-ykkösessä kiinni. Pikkasen TRP-ykkösestä northeastin. Bravo, kilo. Bravo. Situation. Encountered enemy resistance at Foxtrot 4. They have been mostly eliminated. We're continuing to move it momentarily. Copy. Move straight south toward compound coral. Understood. Get taken. Lähdä. Ykkösen sijainti TRP2 south vihreän viivan pää kivillä, vahvuus 1+2 vihollista meistä westiin southwestiin. Kuit, hyvä työtä, pysykää elossa. Kakkonen kolme on tällä hetkellä kiertämässä, yrittää hyökätä air stationille southeastista noin pari minuutin päästä. Tiedottaa uudestaan vahvuus 1, lääkintämies otan irti kohti TRP-1 ja siitä pohjoiseen. Kyllä on. Perkele. This is Bravo 10 to Kilo 10, encountered heavy enemy resistance at RP Jaeger and Foxtrot 5. Copy. Visuaalit ei, me tullaan teidän häntään kiinni. Alfa, kilo. Ryhmän siitä TRP-1 pisteeltä. Tää on nyt selvä, kolmonen edetkää sitä meidän tota nortin puolelta eteenpäin. Alfa, back on net. Hello, Alfa. Enemy forces still occupying TRP-1 south. We are unable to flank the radar station from there. Prick. Copy. Alpha, flank west to path Mekkei and attempt to penetrate the enemy line from there. Copy last. Current plan. I have one squad heading towards west flank, moving from Sulu 1, trying to do a west flank. Remaining two squads will tie up the enemy in the battle from Sulu 3 onwards. Copy. Sounds good. We all just respond. Kakkonen kymppi. Olitko elossa? Kakkonen vissi 1+2. Kosella tällä hetkellä hengissä, TRP1. East of TRP1, good luck, you're the only one there. TRP1, onko totta? Onko omien käsissä? Kurkataan nyt vielä tuosta seuraavalta harjanteelta, mutta näyttäisi, että on meidän hallussa. We really, okay, I don't want to be.
Hyökkänen tiedottaa tässä TRP 1 North Eastiin kilo 10 markkeri. Sorry, but siellä on union. Kolmosen rippin, Hengs, joka näyttää olevan. Yeah, I'm with Alpha Platoon. 3 plus 1 Alpha Platoon. Oh, hi Alpha Platoon. Wow, you're... okay, everybody died again. I got the wrong headquarters. Come with me. Kuitti. Tilanne on tällä hetkellä tämä. Ykkönen, miinus Penax, lähtee suorittaa koukkua tuolta länsireunalta. Kakkonen ja kolmonen yrittää nyt puhdistaa sen TRP-ykkösen ja sitoo vihollisen taistelun radar stationilla. Kolmonen, kakkonen, mikä teidän sijainti on nyt? Tässä kolmonen, tulin just takaisin peliin, selvittelen vastatilannetta. Kuitti, lähinnä, että pitäisi tietää, että onko teillä hyökkääviä elementtejä. Me ollaan nyt yhden partion voimin TRP-ykkösellä loput on kuolleet. Bravo. Kolmonen ei varmasti ole hyökkäyskykyinen, joten sijainti on sillä about TRP-ykkösellä. We have about 6 men defending here, rest of platoon is on its way down. Asema. I'm gonna attempt to find out if there's enemies in Foxtrot 5 or not. Okay. Alpha, kilo. Send. Flank west, extreme west, and attempt to penetrate the enemy line from there. Pin down the enemy at the radar station with one squad, flank with the two others, and try and get in from the rear. Alpha copy is last. Joo, eli ryhmä, mitä otatte hengissä, niin pitäkää asema, tota, mä tuon itse sinne, menee jokunen minuutti. Ei, mä oletan, että ne tuli niin myöhään, että ne tulee vasta seuraavassa vaiheessa. Kyllä. Joo, siinähän on haaris. Yes. Joo, no niin, tervepä terve. Terve. Joo, nämä menen tuonne oma ryhmän tai joo, ketä sille vielä on jäljellä, niin se on ihan hyvä. Ja katsotaan tilannetta. Mutta meillä on aika kovat tappiot tosiaan. Joo, no niin on kaikkialla. Ja nyt se kakkosen jämät on nyt siellä TRP 1. Mennään me nyt sinne, että katsotaan, että se seutu on nyt tyhjä. Siinä on liian monta kertaa kuoltu. Kyllä. Joo, siinä mihin meilläkin meni miehet, niin siinä tuli siis just niin kuin me löydettiin vasta kakkonen, niin tuota, siellä ei ilmeisesti ollut mitään lähisuojauksia. Vihu tuli granaattien etäisyydelle ja näin. Semmosta saattaa. Mennään nyt tuota, sinne, niin, puhdistetaan se. Tosissaan ykkönen lähtee suorittamaan tämmöistä kunnon koukkua ihan tuolta länsireunasta. Annetaan niille vähän aikaa. Sitten kun ne alkaa olla asemissa, niin sidotaan vihollinen taistelu. Kyllä. Se tuota, sanotaan seuraavat 15 minuuttia, niin kolmosen vahvuus tulee olemaan noin 4 miestä. Juu. Kyllä, oliko täällä muita hengissä? Nopeasti nimenhuuto, haaris kaitsi oli. Piti olla varmista. Kympi ykkönen, nopeasti savutusta objektiive ykköselle. Kuutti. Kilo 10, Alpha 10, requesting immediate fire mission smoke at FM3. Suojaus tässä. Tota niin, niin. Fire mission. Kymppi ykkönen, saatko? Where? Sain. Correction, requesting tuota, fire mission white smoke at Zulu 3. How copy? Zulu 3. Understood. Kymppi saa. Zulu 3 on tuossa savu, mutta siinä kestää 2 minuuttia. Joo, metallit ja ampu, me odotetaan nyt savuttaa ja mennään yli. Lähetä kympillä. Niin, tota, että oliko tänne TRP-ykkössä tulossa nyt vahvistusjoukkoja vai lähdetäänkö me nyt sitten tämän partion voimin tota, yrittää itse?
kolmonen on nyt viiden miehen voimi tässä TRP-1 pohjoisessa. Meidän tämän hetken tehtävä puhdistaan TRP-1 toi Southwest puoli. Kilo 7 is not responding on radio. No me ollaan siinä TRP-1 Southwestin puolella, tai TRP-1 kiinni, korkeuspiste 94. Quick break. Ykköselle tiedoksi, Joonas. Bravo, Kilo, what's the situation down there? Bravo is currently assaulting a enemy element that RP Jaeger will be moving south shortly. Copy. Hammeri, oliko mikä ryhmä? Bravo, siinä Alfa 2. Loistavaa. Onko ryhmäjohtaja missä päin? Tuolla mun selän takana ilmeisesti jossakin. No. Ykkönen kymppi, jätkö elo? Kyllä, me ollaan täällä sulun nelosesta pohjoiseen noin 150. Kuitti. Jees, no. Koukku nyt meni vähän kivillä, mutta sellaista se on. Kakkonen, se ilmoittanut vapaaehtoisesti. Lähtekää nyt probaamaan tuonne Southwestiin. Kill 10, Bravo 10 is assaulting south. Kontaktia. Ja meillä oli jotain... Siellä on edelleen KK tuolla lännessä asemassa. Okei, eli siellä on KK. Selvä sitten, no ei lähdä suorittaa sitä. Joo, ei, sit koukataan etelästä, kun ei idästä pääne, niin ettei muutakaan voida. Eikö ne ole vihollinen? En tiedä, joku sillä johtaa. Se on venäläinen. Mitä me ammutaan? Missä? Yksi venäläinen, yksi vihollinen taistelija yritti perääntyä. Joku... jäljellä olevaa. Joo, no. Porukka nyt pitäisi lähteä meidän koukkuun tuota saltista. Mennään. Joo, lähdetään sauttiin. Kolmonen kymppi. Kolme. Jees, tilanne on se, että kakkonen lähtee nyt tuolta sautin puolelta tiedostelee kohti F3:n tasalle, mikä tilanne, jos päästä sieltä vaikka flänkkäämään. Pitäkää nykyiset asemat, silmät tuonne West-Southwestiin. Kolmonen sai tosiaan, meidän vahvuus on tällä hetkellä kolme miestä. On sä TRP ykkönen. Kymppi, ykkönen. Lähetä. Tuntematon määrä vihollista sulu vitosesta etelään. Ollaan vaikeuksissa, pyritään puskeen läpi. Sain. Olen Reveri nyt sinun henkilökohtainen lääkintämies. Juu, meitä on niin vähän, että pakko etenkin liittyä tähän kiväärimieshotouhuun. Kilo Alpha, our flanking party has engaged the enemy at Zulu 4. Unable to advance at this time. I am with the rest of my platoon currently trying to flank to the southeast side of the radar station. Copy that. That's a good idea. Tää menee vähän verilöydyks. Aha. Kolmoselle tiedoksi meidän kärki saavuttaa nyt F3-risteyksen. Kilo 10, Bravo 10 has encountered enemy contact at tier 4. I say again, enemy contact at tier 4. Copy, tier 4. Hyvää työtä, kolmonen, liittykää mukaan. Koukatkaa etelästä, sulu kolmonen, F3 ja sieltä sitten northwestiin. Ykkönen tällä hetkellä sulu nelosen heti pohjoispuolella. Pidetään vihollista kontaktissa ja kautta yritetään päästä eteenpäin. Ja kolmonen sai toimita, mutta tosiaan vahvuus on se kolme miestä. Kuitti, mutta nyt päästään hyökkäämään 203 suunnasta tuonne reidästä, jossa sen kimppuun nyt parempaa tilaisuutta ei tule. Kyllä, kyllä, toimita. Omat ampu, saatana. Ah.
Kilo 10, Bravo 10. Kilo 10. We have gotten reports of enemies starting to attack us from around Sulu 8. Everybody make sure you're we are currently still in contact with the enemy at TRP-4. Alpha 8 here. Including reinforcements. Copy. Sexy voice. Alpha, Bravo. Alpha 10. What is your status on the radar station objective? Unknown, I just respawned. Wait one. Excited. Jonas meet kuolemaan sitten. Level 1, south. Kymppi kysyy kaikilta ryhmiltä, onko kukaan päässyt radar stationin sisään. Sanotaanko näin, että joukkueiden välissä on niin iso rakkaat, sit vahtuis koko matalaa. Kilo 7, kilo 10. Sieltä on sanotaan muutaman kerran tullut joku ryhmä. Semmoinen, missä on ensio. Tears. Pyyttiin, että odotetaan alfa tässä vielä hetki. Kilo 7, kilo 10. Onko se... Kilo 7. Joukkuejohtaja jossain tässä. Jep. Siinä, hyvä. There's a large quantity of enemy on FM4 point. Zulu 9. Ketä meillä on? Ykkönen ja kakkonen varmaan. Kolmonen. Kakkonen. Kolmosia. No niin, selvä. Elikkä tilanne on, että se meidän hyökkäys epäonnistuu. Do you want mortar there? Yeah, hit it with like on. Meillä ei mitään muuta vaihtoehtoa kuin yrittää uudestaan. Okay, I'd fire and fight grenades. Kokoonnutaan tuonne PRP-ykköselle. Katsotaan sieltä, miten päästään eteenpäin. Joo, mikä on hyökkäyssuunta? Teuron mukaisesti eteenpäin. Vai olla... Vai objekt kakkoselle vielä? Joo, meidän pitää edelleen päästä objekt kakkoselle. Okay. Tehdään silleen, että yes. TRP-1 lähdetään tuonne ryhmä southwestista. Alpha 10. Joo, okei. Lähetä kympillä. Bravo, Alpha. Bravo. The assault failed. We have no friendly forces occupying the radar station at this time. We are going to try again in about 5-10 mics. Kyllä, understood, kyllä. Thank you. Kymppi joukko on verkossa. Kaikki ryhmänjohtajat tai sellaiset toimivat. Spirri on Joonas, granaatit tulos. Reveli meni nyt. Tässä. Kymppi, kakkonen. Meillähän on kyllä oman ryhmä tuolla edessä ryhmänjohtajat, voidaan no, kyllä. No ensin tota ensin lori. Joo, lähtekää sinne, jos saatte yhteyden. Kakkosta respawneena, viiden hengen partio. Kuoma, lähdetään. Respalla. Lähdetään omiin toimiin. Käskyjä. Makasan. Aarikas. Makasan. Kuunnellaan, sieltä tulee käskyjä. Makasan. Niin? Tässä. Siinä! Terve. Jees. No meillä ei mitään muuta vaihtoehtoja kuin yrittää uudestaan. Lähdetään ekanut tuonne TRP-1. Otetaan siellä koppi muista ryhmistä ja sen jälkeen suunnitellaan uusi hyökkäys. TRP-1. Jees, lähdetään. Mennäänkö tuota puhdasta? Selvä. Hyvä, kiitos. Eli kohti sauttais, sanotaan 170. Kymppi tiedottaa, mä tuun tästä nyt kahden puolen ryhmän kanssa, kokannutaan TRP-1. Mitä siellä nyt on? Meillä on Fimlis Ryge, eli se pitäisi olla Akachi Herkkis ja Harsha. Joo. Joniko, onko teidän ryhmästä nyt ketään siellä etulinnasta tällä hetkellä? Ei taida enää olla, ne on kaikki kuollut. Kilo 10, kilo 7, round should come to crown. Mennään TRP-1, joo, sieltä minute. Kukaan ei koukkaa ja sitten... Joo, mä oon kolmonen. Joo. Eli ykkösen koukku nyt sieltä vestistä meni harakoille valitettavasti. Joo, siis meillä oli itse asiassa, mehän oltiin jo kävelemässä sisään tämän meidän ryhmän kanssa, mutta sitten tuli käsky, että me hyökätään tuon Eastin kautta. Siellä oli pieni oja, mistä me oltaisiin päässyt sinne objekkakaselle. Pohjoisen kautta olisi päässyt sisään. Mutta... No haluatteko kokeilla uudelleen? Kyllä tämä mulle sopii. Haluatteko me kuolman kokeilla uudestaan sieltä samassa paikassa enää? Jes, me lähdetään sitä kautta, reveli. Kuit, ilmoitelkaa radiossa vähän mikä sijainti, niin mä osaan koordinoida tämän kakkosen kautta. Kymppi tiedottaa. Kolmonen valmistautui hyökkäämään pohjoisesta. Kakkosen ja ykkösen rippeet, jotka kuulee tämän kokonaan TRP-1, valmistaudutaan tukemaan kolmosen hyökkäystä idästä. Kilo 7, another fire mission directly on the TRP-4, enemy entrenched. Copy. Kilo, Alfa. Kilo. Situation as follows. Our assault failed. We managed to get inside the
compound, but we were defeated. I'm currently regrouping my platoon. We can try another pincer attack from the north and southeast at this time. How copy? Copy. Go ahead and execute that. Kilo 10, Kilo 7, ETA 2.5 minutes. Kymppi kakkonen. Lähetä. Kakkonen, sijainti FM2. Lähetäkö tästä mihin päin? Siirrytykää vestiin. Varmistakaa, että TRP1 eteläpuolella ei ole vihollista. Edetkää korkeintaan tien tasalle. Saatko? TRP etelä tien tasalle. Bravo, Kilo. Tilanne on seuraava. Kolmannen valmistautuu yrittämään hyökkäämään. Bravo, Kilo. Priority traffic over. Tukemaan heidän hyökkäystä idän suunnalta. Ja kolmannen taas. Me olet sulu kolmosen tasolla. Etelään noin 100 metriä. Lähdetään etelään sinne ojan pohjaan, mitä löydettiin. Saatiin. Tuossa on kokoon kakkosta tänne itäpuolelle. Yritetään hyökätä teidän kanssa samaan aikaan. Joo, mä ilmoittelen, kun me päästään etenemään. Epäsuora on tarjolla. Jos näet, että voitais savuttaa, niin lähetä vaan pyyntö. Mä luulen, että me yritetään vaan päästä sisään mahdollisimman hiljaa ja aiheuttaa. Tämä pal... Sain. Kymppi loppu. Ja kolme ylittää, että sulla on kolme setelpo auki. Lähetä. Eihän sisällä vielä omia oo. Ei ole. Yes. Splash. Ja kolme ottavat staminat ja lähtee kohteita. No me ollaan... Kymppi takas verkossa. Gentlemen, I wish to be contacting you all yes. At this moment. We are going kolmonen, to be running west. Tukikohdan sisällä and kaksi miestä. And we're not going to stop until we get to the edge of the border. 13. Olla objektiivissa. This angle 1 on tasaisen objektiivilla. Joo, tehdään näitä parempia ideoita. Kilo 7 pack internet. Hello. Tango 2 is checking in. Do we have orders to move west? Ah, fetsen back on match. Ei, mut ei huolta. Ei. Kuule, haluatko tietää situationi? Mikä no, meno? Niillä on varmaan joka kuusen juurella. Tengo 2 is gonna wait at MSP 40. Eko kutosesta pohjoiseen. Hei, kuitti nyt sellainen no, homma, että katkaise se Eko 7. Mä en nyt sano mitään, jos sä et vaan sanoo niitä yhtään sisällä. Tää on aika hyvä. Ootko muuta alkaen? Monta kertaa sä oot meille antanut 60 lisää. Kymppi kakkonen, toi mitä ajeta. Joo, me jatketaan tälle objektiiville muun porukka tähän mun ympärille. Ihan suorassa ollaan. Mä olin äsken... Joo, mitä tapahtuu? Kymppi, ykkönä. Lähetä. Siellä on ykkösen supersankarit päässyt Eko kutoselle. Mä käskin ne katkaisemaan ton Eko 7 tien. Hyvää työtä. Noniin, eli kakkonen tilanne on se, siellä on kolmosen. Pari sankaria on päässyt hiipimään tonne This is Tango 1, we've reached F7, we're intercepting enemy reinforcements while we wait for reinforcements to come away. Kaikki muut on kuolleita. Viimeksi viimeinen vihollishavainto TRP1 eteläpuolella taas.
Tää on ihan vitu vaikea. Jonas, älä itke siinä vieressä. On kaksi vaihtoehtoa. Me hyökätään koko ajan tuosta pohjoisesta ja otetaan toi homma haltuun. Tai sitten otetaan toi TRP-1 eteläpuoli. Itse suosin tätä ensimmäistä vaihtoehtoa. Eli kerätään nyt joukot tuonne sulukoomoselle ja yritetään nyt päästä tuonne sisään vihdoin. Mun mielestä puolustajalla pitäisi olla pidempi respawn. Sulukolmoselle. Kyllä. Ja rehellisesti sanottuna. Arvikaa. Koska nyt kerro. On tekee silleen, että koska nyt tähän respawnit, se on pakko ollut sieltä. Tää ajatusta koittaa ihan tuolta FM5.SM pohjoispuolelta. Mä oon ihan vaan sattuna kauttaa tätä, tai sit nää ajaa ihan kanjonit, niin aivan sitä reunaa koittaa vedet. Tarkoitko länsireunaa? Mistä sulun neloselta sisään? No. Täytän kartalla nyt. Jo maakassa me kokeiltiin sitä, ei onnistu. Niin, että mennäisi meistä täällä. Okay, selvä. Ei nyt tuhlata aikaa siihen enää. Okay. No niin, mennäänkö nyt tämän päälle? Kolmannen. Tarvitsen kolmannen KL vielä. Eli teillä on nyt porukkaa siellä objektiivin sisällä, niin onko tällä vihollisesta havaintoa? Ei ole. Mulla on tällä hetkellä kakkonen tässä pesissä. Me tullaan sulukolmosen kautta nyt sinne. Otetaan paikka haltuun ja puhdistetaan alo vihollista. Koitte, haluatko, että ykkönen katkaisee se etelään johtavan tien, että sieltä ei tule mitään yllätystä? Kuulostaa hyvältä, toimikaa. Good. Kilo, alfa. Bravo, alfa. Kilo 15, Alpha 10. Alpha, this is Kilo 6. Copy, Alpha current status. We have few soldiers inside the radar station. We are reinforcing them with all available forces. I'm also sending one squad to block enemy reinforcements from the southwest towards the radar station. I'll copy. Copy, be advised. There might be enemies at TRP-1 and FM2 area. Yeah, ja copy last. That's been started for the last 2 hours. After not. 10 saa jatketa. On laittanut sulu 3. Jatketaan etenemistä nyt kohtaan. Kulppi. Kaikki ryhmät jatkaa sen radar station. Tilanne on se, että siellä edelleen TRP-1 on vihollista. Elikkä olkaa tietoisia siitä. Kyllä, ja tosiaan kolmannen tiedottaa ne pari miestä, jotka oli meillä siellä ihan kohteen sisällä, niin niistä ei ole kuulunut vähän aikaa mitään. Muutama minuutti. Alpha, this is Kilo. Send. As Kilo 10 and Kilo 15 is KIA, and we have no more tickets. Do your best and try to capture the radar station. Kakkonen valmiina hyökkäämään. No, support is... wait on. Alpha. 10-12 objektiivin sisäinen tilanne. Far more our remaining mortars to the objective area at radar station. Kuitenkin, käännetään tämä meidän hyökkäys kohti sitä. Kyllä. Tilanne on se, että meiltä on tiketit loppu. Eli homma on nyt meidän varassa. Otetaan radar station 1 ja kutsutaan sitä torjuntavoitoksi. Koitte tästä. Tilanne perkä löytyy siis. No niin, herrasmiehet. All stations, are there any friendlies in Zulu 2? Repeat last message. Are there friendlies in Zulu 2? 15.2. Joka mennyt siis hyökätään, vaikka mikä oli käsky. Tässä 10. Hyökätään radar stationille pohjoisesta päin. Saatko? Sain, joko saa suorittaa. Kyllä saa. Ticket tosissaan loppu, eli tiivistä viedään. Good. Ja sitten eteenpäin. Kolmonen, ollaan 50 metriä tuosta objektiivin kakkosesta pohjoiseen. Alpha beat advised. Onko tarkempia ohjeita? Otetaanko muiden ryhmien kontaktia? Zulu 6, northeast 100. Spread is 100 meters. Copy last. Zulu 6, northeast. Kymppi tiedottaa, tilataan epäsuoraa tuulta Zulu 6 northeastiin. Eli objektiivin kakkosen eteläpuolelle tilataan nyt epäsuoraa. Huomioon, meillä on vihallekin huomioon liikkuvat tällä hetkellä Zulu 6 päin. Kuitti, mä yritän pysäyttää, jos mahdollista. Can you cancel the last fire mission? We got soldiers into the area. Yeah, the fire mission is cancelled. Kuitti, peruttiin, tuli tehtävä, ei tuu granaattia.
Kilo Alpha, I'm... Any chance you could establish contact with Bravo Platoon? I have Alpha under control for now. Saa lähetä sitten tuossa alueen sisällä johonkin myös. Ne on tässä muurin takana. Vihollista. Ei taas ota selvää mitkä omaa, mitkä vihollista. Heitä, heitä. Punainen jatkakaa. Punainen jatkaa punkkeri. Ihan tossa toisella puolella. Aivan. Punainen sisäpuolella. Ykkönen, kolmonen, mistä kautta menitte alueelle sisälle? Kymppi meni kakkosen mukana just sisällä. Jep. Saatis. Alpha. Alpha currently in close contact inside the radar station. Copy. After seizing the radar station, take defensive position to south-southeast. Unlikely if we are able to detect it. Käsky ryhmille, jos joku kuulee, mikäli onnistuu valtaamaan turkka-asemaan, niin puolustusasemat etelämpäin. Still on the left in the bunker. Yeah, I'm always die. It depends where you hit them. Hit them one time in the head, they won't walk off. I gave him a solid burst, probably about half my mag in his chest. I mean, honestly, we did our job. We held fucking... We held. Like, that's more than we could fucking... You're up for, right? Yeah, you pummeled us in the east. Like, in the east, we were just getting mauled. Yep, we were fucking... We were laying down 8. Like, wherever we went, you suddenly turned up on a flank and just demolished half the platoon before anybody could react. And you always managed, by the way, you always managed to get our lead elements. Like, our squad leaders were always down and our platoon leader was always down. Yeah. And then the stragglers were left. Like, it's as if you were aiming for everybody for long range radio. We went way too faster. Like, oh, neither team has any tickets left. Nope. Yeah. So now it is literally just down to a slog. But the fact that all of Alpha's up is...
Yeah, but I mean, me and that MG in that bunker, we took out five dudes just holding the door. Yeah, because it's good because stuff. It's blocked because the bodies you have walled over and then you kind of turn to the left and you can see. Great. Poor Ash, like me. Yeah, the only thing that killed us is we were both bleeding and couldn't treat ourselves. I am shocked how long we managed to hold that hill. I know, like without even dying, like that's really the thing. That we managed to hold that position for so long and not fucking have to respawn. Yeah, I think only a couple of us did, but right at the beginning. It's because we went past you and then you shot down like. Yeah, you guys had such an effective kill area. Like, yeah, you guys went into our zones of fire. Yeah, but like all orders were basically just continue. Don't worry. If you get shot, the medics will patch you up. And I did, but like, I can't patch like the entire fucking platoon up. But yeah. If somebody gave an order like that, they're retarded. That was not the order that was given. Well, the first order was basically, you continue. Creeping barrage and continue. Yeah. Right. But you were also told that you can stop to shoot, and if you get shot in the side, you stop and rotate. Yeah. We did not get told that. We were not told that, no. Wait, is this all that's left of Infor? Yeah. Hmm? Yep. It's, how many did I manage to actually kill there? What we were told during the creeping barrage during briefing was just basically continue, no matter what. Yep. Yeah, but that was just during the creeping barrage, not everything after it. Yep. We'll jam their guns with our bodies. Like, you can use your brains at these games too, you know? Like, you don't... What? I mean, why are you like being so like? Yes, hey, hang on. We're Ron. Talking about the first situation of the grieving barrage. You got brains, yes. Ron? What the fuck is that? What is that? We're talking about the initial part of the game. No, what is it? What's a brain? I wasn't issued a brain. You were issued a helmet. You were issued a helmet. Yeah, I thought that was for my crayons. Yeah, I was told move forwards, and that's what I did. I took two bullets to the face. I spit one out, I didn't spit the other out. At the end of that, Bravo 2 was more bandage and stitch than meat. Yeah. I was shot in the head like three times. Bravo 3 was kidnapped by the platoon. How many of you did I got... One of Bravo 3's medics came up to me and was like... Metro and Lava are about to like walk up on like two guys. They have no idea the other is there. Oh my god, they're like right there. Well, where is this? Bravo 1. Fuck. Bravo 3 and 1. Brunt is fucking yelling though. Bravo Platoon was just like, push forward, on, attack, K-9. Attack, K-9. Hooray, and then get flanked, die. And I was like, Bravo Platoon. Yeah, we did K-9 the Russian them. Tactics against the Russians. Like, yeah, I guess. It did not go well when you had to rush with MGs. Let me pose this question. Did Bravo Platoon feel like you guys were constricted from flanking, like there were orders not to flank the enemy or to avoid going into a meat grinder? Did somebody tell you? No. We were told to go straight into meat grinders. That was our orders. Move forward, push south. Yeah, that's like, all there was. The problem was that we were told to continue forwards even when certain parts had failed off the line. Like, Certain parts failed, and then when we continued forwards, we were attacked on the flank. And even if we tried to engage, there was no way. Okay, look at your map. Open up your map. You see that point Foxtrot 4, right? Yep. So the point where Bravo Platoon reached Foxtrot 4, the orders given for you were do a J-turn west, and then go west and engage the enemy. And after that, anything that happened was basically just... You want to know what actually happened? We pushed about to 52 from the south from F5. Is that order up there? Not to break this up, but like the two Infor guys sitting next to like Lurch and his whole element. Yeah. He can definitely like there's an egg on his face later. Op 4 is talking, and they can like I zoomed in close. They can definitely hear them. Yeah, they can hear each other. I can probably see no armor players. They don't know. They have no clue. Yeah, Op4 has no idea they're there. Run season. Max saw him. But Info knows. I think they might have
suddenly realize that they have enemies all around them. I can't talk for the entirety of Provo 3, but like we were told to hold south, and then when we were attacked, but Metro's pushed... rolling up on him. Come on, Metro, get him. I mean, as I said, Bravo was just like push, die. Come on, Lurch. You should see those guys. They're right in front of you. Properly. Lurch doesn't see them yet. He's shooting over them. They're in the Deathblade. Come on, guys. That's it's called shot. A nade. Oh, that is the worst play beautiful. Right there. Oh, that is the worst play. Oh, come on. They should heard fire. Yeah, like, Lurch knows. Yeah, but Metro doesn't. He's sitting next to them. God damn it. Duck and aid. Come on, Lurch. Lurch is doing the duck walk. There we go. They called a nade. Why isn't Lurch telling Metro that they have people 5 meters away? Friends of direct comms. Lurch isn't bird sure whisper. How far the enemy is. He doesn't know that I they're mean, right in the duck. He could probably right see those muzzle flashes, though. Metro's about to stick his head out. Where Lurch is standing... Will he throw a nade? Will Puretus throw a nade? Because he's out of grenades, we expanded all the hand grenades taking the raid. Oh, they're getting shot. They're not getting engaged. Dahlgren found him. They have to know now. Unlucky. Oh, yep. Oh, yeah, nice. Too far, though. Nice. Cat's out of the bag. No, that hurt one of them. That's an RPG. That's a good answer. Oh, that hurt. He only came to, he's bleeding. Friendly fire? Oh, friendly yeah, fire. Friendly fire. Friendly fire. Good. Let you them fight. Die, you bastards. Hit them, Kim. Alpha 1 and 2 need to... Oh, they're moving. I mean, all they need to do is hold the objective, really, because Infor still has to push. Is there a time limit? Yeah. Like 10 minutes. Like 5 minutes ago. So the last order I gave before I died was flank along the extreme west part of the flank. I don't think they're on the west. The truck. But there's a truck with 10 people going west. Is there? Yes, it's at the radar station. Oh. Damn. Oh yeah, look at that. Wait, how neat is that? They all went out there. You people had trucks, like... That's actually not a transport truck, it's an MSP. And you had trucks too. Yeah, just transports. Yeah, they didn't tell us, so... Yeah, they did, but we didn't use that. That's there's the mortars. Oh, the mortars. Oh, whale's getting checked up. Now, whale's okay. Oof. He's on a rock. The rock protected him. Someone's wife wants to know something. I recommend you deal with that. Dorgan got the KMT-91. Oh, Bravo 3's pushing into the enemy through a fucking push. And... More friendly fire on Puritus. I think Puritus is about to get friendly fired. Why isn't K9 Mag? Oh, he's about to get where enemy fired. Weed's about to roll up on a fucking RPG Boom. Team. Nice. Max. Team. Max is a tag. Yeah. Sweet. He's right in front of you. Come on, man. What about Bravo 2 over there? What are they doing? Max is no one's alive. Tank. What was that? No, took, Twig King. Seven shots. In 4 Bravo 2. Yeah. They're they're Joe, vibing. Get him, Joe. Yeah, Joe. No, Joe. Oh, Joe. Oh my what god. The hell? They had the drop on him and everything. Yep. Doesn't matter though. Match is gonna be out of time here in like a couple minutes. That is true. Yeah, it can't be many minutes left now. We have strategically won. Where are you seeing the timer? No, it gave 10 minute warning they a while ago. Wrote, 10 minutes a few seconds ago. Minute. I should have watched that wave timer, but yeah. We're quickly running out of time. Is Opfer actually counterattacking toward the radar station right now? Yeah, Opfer is counterattacking. They're in their flank. Well, I mean, Bravo 2 Infor is about to just walk into the final objective. They're not going to make it in time. I think Opfer is bored. And even if they made, it's not... I don't think that counts. You have two guys there. And one of them being Struve, so Struve can't... The only way this is going for Infor right now is if Infor manages to kill all of Opfer in the remaining time. That's the only way. Yep. There's no Alpha other one. Alpha 1 Infor is going to die. Wow. Oh my god. Wait, did I get any kills? Are you able to see that? Check out the crossfire. It'll be in the thing afterwards. Check out the crossfire. Alpha 1, B1 right now.
Oh my goodness, that's a mess. Bonk. Big John to Canada. We walked right into that. Family just got murdered. Did you see that, sweet? No, I didn't, because the phone rang. I looked down to look at the phone, and then I got killed. Yeah, there was two guys on our position, like... Yeah. Yeah. They must have been right in front of us. It's just terrible timing with the phone. Infor's well, probably two is about to occupy the position, if you count that. What else about to RPG, Lurch? Uh-oh. I hope he has the thermobarracks. No, he has HE frag. Oh! That went fucking overshot? Yeah. It would've been really funny if that hit Alpha 1. Overshoots but his HE Bravo frag. 2 isn't gonna occupy the right spot. Look, Ancio. Yeah, they're doing the wrong spot, you're right, I forgot. Is that just like a nothing position? Does he do anything? Yeah, they're just going up towards where the... where nothing is. It's absolutely nothing. Oh, Lurch is about to get encircled. Nah, I don't think not they're going to They're not going to be able to cross the cliffs. Oh, yeah, not there. Also still in a fighting retreat. They're starting to run out of room to each other. Yeah, they're going to back down. Goddamn, push hippies. Bravo to Infor. Is that a point they're going to? Nope. No. Resupply point. They're just hanging out, man. I think what they're doing is they're just trying to get behind the enemy there. Try and locate their position. They're talking about objectives. I'm looking at them right now. Oh, okay. Do they think they're going to cheese it? Objectives all the way down. I mean, that's not the way objectives work here. Like, if you put right. two guys on an objective, they it doesn't matter. Oh, god damn it. Good job, Ferex. Holy fuck, we were in the middle of enemy platoon. Yeah, that forest fight was fucking deadly. Still one guy alive. Watch Penox. Watch Penox. He's a medic. He's just lying down. He's just hanging out. I mean, what are you supposed to do in that situation? So I think they're lying right by now. Hey. Oh, your Neconet is flanking. And Penoxide. Rip Penox. Rip in mortars. That would have been a good mortar strike. That last forest fighting just might have made it made up the last 2 hours of constant respawning. What's about to happen with B2 is it'll be funny if they take a shot at Bravo 10 and that causes a reaction in the rest of Upper. I mean, they're already fighting retreat. Yeah. Right, they're gonna know that there's a contact up in the north, so they're gonna. Barrel these guys through. Are about to retreat into Infor Bravo 2. Oh, Mickey took a direct shot there. I don't think Infor Bravo 2 is going to do anything about that retreating force behind them. They might try to take out the command. That's what I think is happening. I think they're going for the objective. Yeah, but they're walking right up to a fucking machine. Regardless of whether they can actually take it, I think they're going for the objective. The guys in the bunker, only one of them is holding security right now. The other guy is looking at his map, probably. So we'll see what happens when B2 walks up to it. They probably won't expect those to be enemies anyway. I'm not gonna lie, I almost shot Blah like 3 times because he like ran into my bunker unannounced, and then the last time I got ran into it, it was an enemy. But the thing is, it's Blah and Rooster, so they will know what the enemy looks like and they will shoot. Yeah, but they still might hesitate for yeah, like they a still second. Look pretty similar. Nah. I must say that Blah during won't the during the last visual. Oh, they're not looking. I don't think you can see, I think they're below the angle where you can see. Yeah, too low, it's too low, holy shit. But the bunker is terribly placed. Oh my fucking god. They're gonna hear them. But holy shit. This is pretty cheesy. Non-verbal, look. Oh my lord. This is rough. They're done. Oh, no blast at that side. Oh! Only blood died, maybe Rosti will hold. Grenade. Throw a grenade. I don't think they have any. They don't have any, oh shit. I think they're probably out. They should loop last, my friends. Stroop is down. Oh. Stroop is down. Why would you reach one at a time? Depends if Rooster peaks. Maybe he checks Blah. I think Tweaking might reveal himself. Grenade. Yeah, Tweaking just revealed that he's still out there. Because he shot Blah, so... Why would Tweaking do that? Yeah, and now Rooster reported that enemies are in the base. Now he's taking the grenades, yeah.
Taking the grenades? What if we have two Pushing Bruce. Luskin's coming. Luskin's walking up on him. Someone else actually, from Heal Attention. Oh, boy. Oh, my God. This sums up this entire mission. Inside Twig. Command fight. Command fight. That was godly. Look at Whale. He's all alone. Getting chased down by Kana and fucking dog ran. Let's go. I like how Twig just like, nope. Time to go. They're not even looking at Whale. Where did Twig really wants to hold the final objective? Twig is watching it. He's like, gonna get lit up by the people on the tower because I remember they radioed back. I was unconscious at the first objective. I got a call from Twig. Hey, objective 3 is empty. I'm gonna go to objective 4. The reason it's empty is because the entire enemy platoon's at the first objective. Oh, yeah, you got to go. Fuck's sake. Wrecked. I had a good run. Twig, what the fuck? I didn't even realize Twig, we had the guys grenades up there. Go inside the door. Not no, it bounced off the door out. Frame and then back out. That just seems like you don't Come know on, what you got. Come on, K-9, get him. K-9, you're right next Come to him! Him. No, he's dog is getting attention. He's gonna die now. Dahlgren, he's behind you! Well, no! Where's the football with these guys? K-9, come on! Oh, no! K-9! Die! Freeze! Yay! K-9, turn! Come on, K-9! Come on, Whale! Oh, no! Both Whales are alive! He's still alive! Both of them! Oh. No one gets that one. Oh, no. Absolutely independent.